Mueca. Welcome to Psrt, MTV Crips. Me sitten tää meidän kolmas kämpä, joka on nyt Jyväskylä. Tuu peremmälle. Yeah. Yes, hei. Haluaisin tulla katsoa meidän keittiö. Mä haluan näyttää teille, mikä Psrt keittiö. Tuu peremmälle. Juustot kaikki, se on aina tärkeetä, että talossa on juustoa, silleen se pitää toimia niitä. Haluaisin nähdä meidän jääkaappi, se mikä on tärkeintä on ruoka. Tuossa on kinkku juusto, kun se joka aamustulla saakkaan syödään. Kukkakki löytyy. Sikamake terassi tuolla päin. Aina aurinko paistaa, aina aamusi. Heti virkeä päällä ollaan. Ja chillisti meidän matka. Siis tälle vaan se toimii. Ja meistä meidän olkeen tässä on Psrt Josi. Täällä me heilataan. Ja chillataan. Otetaan ensin meidän. Umpelumesta, tiiänsä, jos me tehdään meidän kuuteet Psrt, kuuteet ja lippit, snapbackit, pyrämällä. Tässä se huone on, mistä tehdään boxi, mistä tehdään sitä, mitä sä et haluttaa tietää. Shit, pyrämällä. Tässä on, hei Psrt, Jomski. Sommelika, sop. Läpi tulossa justiin. Tää me tehdään kone, ota palkka. Tää tulee olemaan varmaan, tästä mä yleensä muokkaan se pastorin logo. Ja sit pikkuhiljaa sitä alkaa lähteä kehittyä. Täällä on se paita, mitä sä käytät seuraavaksi huomenta. Ja se tapahtuu se kaikki. Ja tapahtuu uudetkin kankaa tulossa. Uudet. Tiedätkö, mitkä nää onkaan, mistä tässä sanotaan näitä? No näet perus, tai siis marimekkotilaan näet meidät yleensä. Mä en hirveesti viitti pistää tätä niille. Yes. Tää on ihan uniikki tavara. Joo, mä jatkan töitä. Lähtekää mitäs. Joo, tosiaan, ja tossa me yleensä, mitä me tehdään yleensä öisessä, jos meitä kiinnostaa kuulla. Katsotaan meidän huilun kaukoputkella. Tähän on sika siisti meidän harrastusta, mitä me tehdään joskus jätkien kanssa yhdessä. Katsotaan näitä kuita ja näin. Sitten tässä on meidän toinen niin kuin varahuone. Tässä näin, ja chili. Tässä on mun aasi. Tähän sika siisti. Vähän chillisti. Kitarakin löytyy täältä. Joskus vähän tehdään vähän musiikkia, mutta mä tuun teille näyttää meidän studio. Mennä sinne. This is the shit. Meillä on. Yes. Tässä on meidän studio. AKA. DJ Peti. Moro, tässä on DJ Peti. Tässä on todellakin mun suosikkimesta täällä talossa. Tietenkin studio, mä teen täällä hullui viitteen ja tässä on nää mun koskettimille kaksi läppäriä tässä näin.
Mun mesta. Yeah. Onks tullu uusi biittejä? On just tässä näin. Okei. Mut shit, mä odotan ihan innolla uutta sinkkua. Mä odotan ihan innolla uutta sinkkua. Tässä on palkka. Tässä on palkka. Yeah, okei. Okay. Yeah. Yes, ja tuperämäinen nimen näyttää meidän kylppäri. Ihan sikaa makea. Kylppäri pitää olla, että pysyä aina freshinä. Eikä ei pastiri pike. Pastiri pike. Tässä meidän sauna pönttö. Kaikkea. Tossa on jokaiselle niinku omat sandaalitkin. Aina me lähtemme. Tässä on meidän sauna. Tuosta löytyy kattoon. Missä aina pitää aina freshit kuteet. Tai me ei missä mistä me pestää meidän kuteet. Tuchino, tuchino, oh shit. Tuossa on meidän pesukone, siemens. Kova laatu, kova kama. Tässä on meidän kuvauskruppu. Mitä me halutaan? Ja tietenkin tähän aina kun me ollaan otettu vaatteet päälle, me tullaan aina tähän peiliin eteen. Ollaan silleen näin. Oh shit, mitä se kelaa? Mennään eteenpäin. Pois täältä kyllä, tästä ei enää yhtä. Joo, tässä se meidän mesta, et tuu alas, niin me näytän teille meidän autot. Se on vaan City Maasturi. Sieltä löytyy vaikka minkä kamera. Meidän auto. Nyt tuu tsekkaa meidän auto. Volvo. City Maasturi. Volvo City Maasturi. Sieltä sä pääset aina takakonttiin. Niitä sama tie kuin avaa auto. Joskus keikkoilla chillata. Me lähdetään se sitten maastoneen. Meitä kiinnostaa mitä kun lähtee. Tässä on myös ponssikamatkin. Kaikki DJ-kamat tossa. Tultiin just keikaltakin. Shit, mitä se kelaa? Pistä vaan takaisin kiinni. Shit, mitä? Päällikköauto. Tässä on meidän toinen auto. Me halutaan joskus mennä stadiumaan. Pipu chillaa, että lähtee mökille ees. Niin, tossa. Tossa on toinen, tiiätsä? Volkswagen. Tässä meidän pikku piha. Ympäristö. Talvi, mut ei enää paljon mitään. Meidän naapuri Pekka asuu tossa, kova äijä. Mut hei, sä oot nähny meidän autot, sauna, kylppäri, deikamat. Miten me tuotetaan vaatteet. Joten sä voit lähtee hei. Näin menee. Ja me lähdetään. Peace and love. PS, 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 PS,